Moikka, mun nimi on Laura. Mä toimin siipiveikoilla toisena yrittäjänä. Meillä on tässä Tampereella 2 ravintolaa ja me ollaan tänään tässä Tampelan toimipisteessä näyttämässä teille, miten te voitte tehdä kotona parhaat mahdolliset siivet. Me ollaan testattu montaa eri tapaa, miten sais kotona tehtyä loistavat siivet. Me ollaan todettu, että paras lopputulos syntyy käyttämällä hot iron fryeria, eli toisin sanoen kiertoilmakypsennintä. Me ollaan tehty verkkokauppa.comin kanssa yhteistyössä siipiveikkojen oma hot air fryer, ja me näytetään tänään teille, miten tekin saatte siellä kotona tehtyä todella hyvät siivet. Thank you.